Hei, olen Saku Jones, ei sukua sille kuuluisalle Jonesille. Aion viedä teidät matkalle ajassa taaksepäin. Suomen kädentaidot-messut olivat menestys, josta puhutaan vielä tulevaisuudessakin. Messuilla oli mukana Ikalisten käsi- ja taideteollisuusoppilaitos. Mennäänpä katsomaan. Se on hyvä elämä se. Me tulostetaan niitä niin paljon kuin vaan keretään, koska me annetaan näitä niin kuin lapsille toi mukaan. Kokeillaan tulostaa tää seuraavaksi. Kaapeli toisen koneeseen. Se ei ole mitenkään Ja nappa saa saman tänne näin. Tietokonetta on itsessään tosi kivoimaa. Joo, on se eri kyllä hiirelläkin. Saa heti jännitystä tulla, kun se yrittää saada. Mun nimi on Juha Ruokangas ja mä oon tosiaan soitinrakentaja mestari. Mulla ei ollut käynyt pielessä mielessäkään, että se voisi jotain muuta olla, mutta tämä henkilö siellä työvoimatoimistossa sanoi, että odotas vähän, että hän muistelee, että Ikaalisissa on sellainen kokeiluasteella oleva soitinrakentajakoulutus Ikaalisten käsi- ja taideteollisuusoppilaitokselta. Mutta sieltä löytyy yhteensakuoppaasta pikkutekstillä, että sieltä valmistuu soitinrakentajaksi ja siellä valmistetaan sähkökitaroita ja akustisia kitaroita. Ja siinä vaiheessa, kun tämä henkilö sanoi sen sanan, siellä valmistetaan sähkökitaroita, niin mun kroppan jokainen ihokarva nousi pystyyn, että jumalauta. Näyttipä hyvältä. Mennään katsomaan, mitä muuta messuilla oli, sekä pari kohokohtaa Ikatan osastolta. Olisiko kutoja mitään? Se on meidän yksi myydympiä malleja. Se on aika suloinen. Koulun alussa niin oikeastaan lähdetään tekemään noita tuollaisia pisaranvenytyksiä, että vähän oli pakko keksiä jotain siitä, se sitten lähti se idea. On siinä. Kyllä, mutta kaikilla saat sen puukan teräväksi. Se on vaan, että mikä kivi sitten on sopiva. Joka vuosi messuille valitaan jokin väri. Tänä vuonna se oli punainen. Tapahtumatoteutus oli vastuussa värinäyttelyn rakentamisesta ja suunnittelusta. Mulla meni, tai siis mun tekemä, niin mulla meni joku kuukausi. No ei sitä ehkä logiikka. Ja kärsivälliset on itsellään välillä. Siinä monta Hienot messut, hyvää työtä, upeita työnäytöksiä, hyvin tehty osasto. Jos ihmettelette, miksi kuulette minut, vaikka en puhu,
Siitä saatte kiittää ajatusten lukukonettani. Haluatteko tietää, miten kaikki tehtiin? Se vaatii kuukausien työn. Toivottavasti ette kärsi matkapahoinvoinnista. Pitäkää hatuistanne kiinni. Nyt mennään! Mietitään tässä Hannan kanssa, Kaiska lähti, mikä silloin englanti vissi. Mietitään vähän vitriiniasioita ja käytiin kuitenkin testaamassa se pääkalvon sijainti vitriinissä ihan. Kelataanpa hieman eteenpäin. Suurkuvatulostimella tehtiin osastoa varten 2 isoa printattua grafiikkaa. Siinäpä iso tulostin. Tarkkuutta vaativaa hommaa. Tapahtumatoteutus vieraili osastoilla, jotta varmistettiin sopivien tavaroiden valinta. Puuosaston edustus oli upea lipasto. Sille haluttiin varmistaa hyvä sijainti messuosastolla. Sitä varten suoritettiin monia mittauksia. Violetti huomioraita oli koko osaston keskipiste upean lasityön lisäksi. Vitriinin korkeutta, sisältöä ja sitä, miten se valaistaan, pohdittiin paljon. Nämä tuotteet eivät päätyneet messuille. Pitäisikö vaan enemmänkin viikata se tohon vaan? Joo, vois olla. Asiaan liittyy paljon piilotyötä. Auttamaan minua viikkaamaan näin päin sitten siihen. Tuotteet ja tavarat pakattiin huolellisesti. Siinäpä vasta palapeli. Onko tullut pelattua Tetristä nuorena? Täällähän on enemmän väkeä töissä kuin Robin Hoodin nuolivarastolla. Kaikki näyttää sujuvan. Laita siihen koitetaan. Joo, on se parempi. On. Koska sitten nukke. Joo. Kiitos katsomisesta. Hienot oli messut. Ensi vuonna uudestaan. Mikä tässäkin voisi mennä pieleen? Niinpä.